toinen. No niin, toinen. Oi, melkein törmäsin. Niin, toinen kuvaus. Video alkaa. Hieno. Oi. Kato. Tuuriamme. Onko tuokin menossa samaan paikkaan? Pitääpä valaa. Takantaa tulee yksi rekka. Ei se mitään haittaa. Paljon mulla olisi bensaa. Tonnu. Puol tankki. Puol tankki on bensa. Kyllä sillä pääsee. $80. Kohtaan puolan tankilaiset. Ja käyn tankkaamassa. Mulla löytyy miksi mä käyn tankkaamassa kävisi? En nyt millään jaksa käydä tankkaamassa. Sitä paitsi se on tuo väärällä puolella. Heippa. Eikä tuossa oli merkimpiä. Ei siihen olisi saanut mennä. Jyrkkä käännös. Selvisin tuosta helpoin tavoin. Jos haluatte Minecraftissa jotakin karttaa tai on tulossa talvi, jotakin talvista karttaa. Talvista karttaa, Minecraft-karttaa. Ehdottakaa kommentteihin, minkälaista. Tai voitte laittaa linkin kommentteihin, jos haluatte. Tai sitten kommentoikaa siihen videon kommentteihin mapin nimi. Mä löydän mapin nimi. Joulu. Ei siis talvi. Jotenkin talveen liittyvä, ei joulu. Nyt ei ole vielä joulu. Jos löydätte, niin jaksaa. Kuuma ilmapallo. Onko tuolla jotkut lennot? Oho, omalle kaistalle. Kuuma ilma. Oi! Nyt tuli ensimmäinen kola. Kato, ei tullut kolari F7. Oh no, se ei näytä kivalta. Tää näytä kivalta. Vaareita tulee. Joo, jatketaan ajamista. Tietenkin tolleen. Kolari 400 €
ottaa kolaarista. Voi piip. Kolaarista vielä otti 400 euroa. Ai, melkein kolaari. Ja ketjukolaari. Missä on lähin huoltopiste? Mäpä pyöhin uuri. Äppä. Seiso. Se maksaa 900. Tau! Mulla menee kaikki rahaa siihen korjaamassa. Paljonkohan huoltakin maksaa? Ei mulla ollut rahaa, mille mä maksoin? Vitosesta. Miten pitkään tässä kuljetuksessa kestää? Joo, niin videoita tulee lähes päivittäin. Ottakaa pikkainen ääni. Joo, katon puhelimesta jos yhtä noita juttuja. Pussi, älä mene muille. Oi, kolaari. Mitä just äsken tapahtui? Just katoin vähän puhelinta, niin auto tulee. Auto! Mistä se törtti oli? Töötti. Torvi. Eipä tää kulkemaan! En jaksa huuta. Pakko tässä mennä läpi, ei oo muutakaan keinoa. Kun mä ees auta. Hirveä kolaari, rekkäkolaari. Puoli tankkia bensaa. Ei sillä pitkille pötkitä. €400 miinus 400 € miinus 400 € miinus 400 € miinus 400 €. Ei tuu halvaks, kun se on yli 0 €. Ei tuu halvaks. Mie lupaa, se ei tuu halvaks. Sepä ei tuu halvaks, niin se ei tuu halvaks. Tässä käännetään. Mihin ollaan menossa? Lintiksi. Mennään Ruohikon kautta. Mitä? Ruohikolle meno Vaurio 1. Vaurio. Terve. Joo, katsotaan käännöksen. Nyt, oi. Taas. Joo, katsotaan.